Koski näin ollaan liikkeellä ja tasaisissa mennään. Tuleeko Jonttu sieltä? Ei tule, vaan Välimäki tulee ykkösenä, Koski kakkosena. Ja nyt on Rajala sisäpuolella. Siellä tarjotaan kakkospaikkaa Rajalalle ihan selkeästi. Ja nyt lähti joku tuonne aisan päälle. Ja yksi kappale kapsoja sinne jäipi. Oliko se 68? 69 ja sieltä löytyy Janne Seppälä. Näin on Seppälällä ajot tänä päivänä myöskin ajettu, mutta Välimäki on kärjessä tuolla takakaarteen osiossa ja on tehnyt pesäeroa seuraavaan kolmikkoon noin 30 metriä. Mitä tekee sitten puolestaan Korolla-kuljettaja Kestinmäki? Hänellä on vielä sanansa sanottavana ja väitän kun tullaan pääsuoralle, niin sitten nähdään toverilliset voimasuhteet. Välimäki edelleen ykkösenä ja nytkö kaatui yksi auto siinä. Kaksiko kaatui. Elikkä siellä on Rajala Jonttuko oli yksi, joka kaatui. Ja Toyota kaikki kolme samassa paketissa. Ja näin tulee Välimäki